näken kauniin, kauniin maan. Täällä nurmet metsät vihannoi, puut vetten pintaan heijastua voi. Miksi jäisin ikävään, kun lintu siivin lähtee lentämään? Mä lapsimaanhan olen vain, ja täällä tehtäväni sain. Joo. Elikkä kun me mietittiin tätä nimeä, niin mä sitten luin noita kaikkia vanhoja perinteitä, miten Suomessa on annettu nimiä, ja semmoinen jäi mieleen, että jos lapsi saa väärän nimen, niin lapsesta tulee sitten itkuinen ja vakava. Niin me sitten kokeiltiin etukäteen tätä meidän valitsemaa nimeä, ja kyllä se vakavuus vähän väheni sieltä ja itkuisuuskin myös. Että kyllä me taidettiin nyt löytää oikea nimi. Ja sitten Aneten äidillä oli vielä tämmönen kikka, että kun huutaa 3 kertaa nimen ääneen, niin jos se kuulostaa hyvältä senkin jälkeen, niin se on sitten hyvä nimi. Ja siitä tietysti kokeiltiin ja kuulosti tosi hyvältä, niin päädyttiin sitten tähän nimeen. No. Joo, elikkä tää etunimi mä nyt vähän muuttaa täältä. Niin. Tää etunimi, minkä tää poika saa, niin se on germaanista alkuperää. Ja sen latinankielinen tavallaan käännös tarkoittaa mieltä, sydäntä ja henkeä. Ja me toivotaan, että tää lapsi saisi niitä kaikkea ja olisi henkevä. Ja tultiin sitten tähän päätökseen, että se on lasta kuvaava nimi. Ja yhdessä sitten Anetenkin kanssa päätimme antaa lapselle nimeksi Hugo Veikko Johannes Jauhiainen. Ja se on 2 uulla se Hugo.